Ja tässä tiivistelmässä käsitellään Gustav III, joka tietenkin oli Ruotsin kuningas, mutta nyt tässä yhteydessä lähinnä on niin kuin Suomen kuninkaana vuosina 1771-1792. Ja hallitsijanimien osalta käytän näitä suomalaistettuja versioita näistä hallitsijoista. Ja kuva on Gustav III. Tuossa on tarkempi kuvaus finna.fi:stä, josta kuva on otettu. Kansallismuseon historialliset kokoelmat, Aspeli Haapkylän kokoelma ja inventaarionumerokin löytyy tuosta. Mutta ennen kuninkuutta Gustav III syntyi nimellä Gustav Tukholmassa vuonna 1746. Ja hänen isänsä oli tuolloin Holstein-Gottorpin herttua Adolf Fredrik ja äiti oli Lovisa Ulrika ja heidän vanhin lapsensa oli sitten Gustav. Isästä tuli 5 vuotta myöhemmin Ruotsin kuningas, hallitsija nimeltä Adolf Fredrik. Ja lapsena Gustav oli erittäin lahjakas ja sai hyvän koulutuksen hallitsijaksi. Hänen isänsä hallitusaikana käytiin, silloin oli tämä niin sanottu vapauden aika ja silloin käytiin kovaa poliittista vääntöä kuninkaan ja säätyjen välillä siitä, että kuka sitä valtaa oikeastaan käyttää ja säädyt oli tässä vaiheessa niskan päällä. Ja Gustavista sitten kasvoi tämmöinen valistuneen itsevaltiuden kannattaja ja tässä kannattaa huomata nämä molemmat sanat, eli että valistusaate vaikutti Gustav III ja hänen hallintonsa hyvin voimakkaasti, mutta myöskin se, että hän halusi olla itsevaltias, eli hän oli sitä mieltä, että yhden ihmisen pitää päättää asioista, mutta kuitenkin, että niin kuin järkevästi, järjen ohjaamalla tavalla ja toimia niin kuin sillä lailla, kun on hyvin ja oikein. Hän arvosti kovasti tieteitä ja taiteita. Tämä ilmiö leimaa niin kuin hänen toisaalta sitä hallitsijakauttaan, että myöskin koko elämäänsä. Hän avioitui 1766 tanskalaisen Sofia Magdalenan kanssa ja he sai 3 lasta, mutta tämä avioliitto oli hyvin onneton. Onneton Gustavista tai Gustav III liikkui hyvin paljon ja hänen seksuaalisuudestaan niin kuin erinäköisiä huhuja. Mutta sanotaanko, että aika todennäköinen selitys on se, että kun tuohon aikaan mielellään sievisteltiin, mitä erinäköisimmissä asioissa, muun muassa nyt vaikkapa niinkin arkisessa asiassa kuin seksuaalisuus ja ihmisen lisääntyminen, niin on täysin mahdollista, että siinä vaiheessa, kun nämä nuoret meni naimisiin, niin kumpikaan ei oikein tiennyt, että mitä sitä siellä sänkykamarissa olisi pitänyt tehdä ja miten niitä lapsia pitää tehdä. Ja sitten seurasi tämmöisiä ikäviä huhuja siitä, että siellä olisi erinäköiset hovimiehet käynyt hyvinkin niin kuin seikkaperäisesti neuvomassa tätä kuningasparia, mutta joka tapauksessa avioliitto ei ollut mitenkään erityisen onnellinen ja siihen oli paljon erilaisia syitä. Kaikkein pienimpänä ei ollut se, että Gustav III ei ollut ihan tavallinen ihminen. No, joka tapauksessa. Miten Gustav sitten päätyi kuninkaaksi, niin hänen isänsä Adolf Fredrik kuoli 1771 halvaukseen, söi aika miehekkään aterian ja ei sulattanut sitä ateriaa sitten ihan 100-prosenttisesti ja kuoli tähän. Gustav III nousi valtaistuimelle normaalissa järjestyksessä. Tässä ei ole mitään sen suurempaa dramatiikkaa eikä ihmetystä, paitsi tietysti se hänen isänsä kuolintapa. Tässä on kuva Gustav III vallankaappauksesta vuonna 1772, finna.fi:stä museovirasto, historian kuvakokoelmat, Antelin kokoelmat, Wadströmin kokoelma. Ja inventaarionumero löytyy tuolta. Kuninkaana 1771-1792 Gustav toimi sen suunnilleen ensimmäisen vuoden ajan yhteistyössä säätyjen kanssa ja sitten sen jälkeen kaappas armeija avulla vallan säädyiltä vuonna 1772. Eli niin kuin sanottu, niin vaikka hän oli valistunut ihminen, niin siitä huolimatta hän kannatti myöskin sitä itsevaltiutta ja tällä tavalla hän sen sitten sai itselleen. Eli
tähän on niin kuin kaksi syytä. Toisaalta tämä hänen ajatuksensa siitä, että se hallitsijoita voi olla vain yksi, että valta kuuluu vain niin kuin yhdelle tämmöiselle viisaalle miehelle. Mutta sitten myöskin Ruotsissa oli herännyt yhä kasvava huoli siitä, että kun ne säädyt johti Ruotsia, niin ulkovallat, etenkin Venäjä, Venäjä ja Ranska lahjo sitten näitä säätyjen edustajia, ja ne säädyt teki välillä aika, suoraan sanottuna aika tyhmiä ja Ruotsin etujen vastaisia päätöksiä ja näin ulkomaalaisten tai ulkopuolisten rahoittajiensa toiveiden mukaan. Ja nyt sitten Gustav III ihan vilpittömänä tarkoituksena oli pelastaa Ruotsin joutumasta ulkovaltojen pelinappulaksi. Esimerkiksi Puola ja sen Seim oli aika kylmäävä esimerkki siitä, mitä tapahtui, kun tämmöinen alkeellinen säätyvaltiopäivä, tai siis ehkä se alkeellinen on vähän väärin sanottu, mutta kuitenkin tämmöiset säätyvaltiopäivät voidaan niin kuin halvaannuttaa ulkopuolisella rahalla. Ja tätä sitten Kustaa pyrki välttämään. Ja vaikka hänestä tuli itsevaltias, niin sitä valtaa kuitenkin jäi myös säädyille, eli täysin hän ei niitä säätyjä riisunut vallasta. Kustaa III antoi paljon uudistuksia, ne pohjas yleensä siihen valistusaatteeseen, ja esimerkiksi kidutus kiellettiin. Kuitenkin Kustaa sitten aloitti laittomasti tämmöisen Kustaan sodan vuosina 1788-90, ja tämä sota sitten sujuu hyvin huonosti. Ruotsi ei ollut välttämättä ihan 100% valmistautunut siihen sodan käyntiin. Plus sitten tosiaan, että moraali oli hyvin huono tai armeijan motivaatio hyvin heikko, koska kaikki niin kuin ymmärsi, että Kustaa III aloitti sen sodan niin kuin omista syistään, ei suinkaan niin kuin valtakunnan etujen vuoksi, ja tämä sai sitten niin kuin upseerit kapinoimaan. Kustaan ainoa pelastus oli se, että siinä ihan sodan loppuvaiheessa käytiin tämmöinen Ruotsinsalmen meritaistelu, ja Ruotsi voitti sen. Ja tämän seurauksena sitten Venäjäkin halusi vaan erilleen siitä sodasta mahdollisimman pian, ja sitten sovittiin, että no, tämmöinen sota tuli käytyä, mutta esimerkiksi rajoihin ei tule muutoksia. Semmoinen niin kuin hyvin turha sota. Gustav III oli äärimmäisen älykäs ihminen, mutta myöskin hyvin ailahtelema tämmöinen tunneihminen, joka sitten toisaalta niin kuin saattoi joihinkin asioihin puuttua hyvinkin tarmokkaasti ja hyvinkin perusteellista työtä tehdä, ja joissakin sitten oli aivan sen lähipiiri ohjailtavana semmoinen lapane ja niin kuin semmoinen, joka teki vaan sitä, mitä kaverit neuvoo. Hän arvosti tieteitä ja taiteita syvästi, mikä tietysti sinänsä oli ihan positiivista, mutta sitten välillä hän innostui tuhlaamaan rahoja näihin asioihin, jotka ei sitten hyödyttänyt tai ainakaan näyttänyt hyödyttävän valtakuntaa hirveästi, ja tämä herätti sitten närää sitä kuningasta kohtaan. Lopulta tämä itsevaltainen toiminta ja sitten tosiaan sillä taustalla etenkin tämä Kustaan sota ja upseerien kapina, ja siitä sitten seurasi kuolemantuomioitakin, joista taidettiin yksi peräti panna täytäntöön, niin syntyi tämmöinen salaliitto, joka sitten murhasi Kustaa III vuonna 1792. Hänen alaikäinen poikansa Kustaa IV Adolf nousi sitten valtaistuimelle tämän salamurhan jälkeen. Tässä on piirros siitä, kun Greivi Ankarström ampuu kuningas Kustaa III operanaamiaisissa, ja kuva on taas sieltä finna.fi:stä, museoviraston historian kuvakokoelmasta, Antelin kokoelmista, ja inventaarionumero näkyy siinä. Itse asiassa Kustaa III ei kuollut niinkään siihen ampumahaavaan, hän olisi voinut selvitä siitä, mutta ne ampumahaavat tulehtui sitten, ja hän kuoli siihen tulehdukseen. Se oli hyvin yleistä tuohon aikaan, että haavat tulehtui, ja sitten antibiootteja ja muita kuin ei ollut, niin ihmiset kuoli sitten niihin. Hänen hallitsijakaudellaan nähtyjä tämmöisiä isoja tapahtumia oli tietysti, että hänen suorittamansa vallankaappaus silloin 1772. Yhdysvaltain itsenäistyminen on niin kuin ehdottomasti mainittava tänä aikana sieltä muualta maailmalta, ja Ranskan suuri vallankumous, joka vaikutti hyvin suuresti tähän Kustaa III:een ja siihen, että hän pyrki
entistä enemmän tiukentamaan sitä itsevaltiuttaan, että hän niin kuin pelkäsi, että ne vallankumousaatteet leviää myöskin sinne Ruotsiin. Sitten tämä Kustaan sota tietysti, joka sotana ei ole mikään mainittava, mutta niin kuin hänen valtakautensa kannalta oli niin kuin hyvin, hyvin merkittävä ja johti sitten sen päättymiseen. Tietysti tämä hänen salamurhansa on, kuninkaiden murhat ei ollut hirveän yleisiä tuohon aikaan ja se herätti paljon keskustelua sit ympäri maailman ja myöskin Ruotsissa, että oliko tämä nyt sitten oikein vai ei. Että tietysti tekijä ja tekijät niin kuin puolustautui sillä vapaudella, mutta siitä huolimatta kuninkaan murhaamista pidettiin niin kuin hyvin poikkeuksellisena tapahtumana. No Suomelle hänen merkityksensä oli vähän sitä ja tätä, eli Gustav III oli erittäin kiinnostunut Suomesta ja Suomen kehittämisestä ja teki ensinnäkin neliviikkoisen matkan Suomeen vuonna 1775. Ruotsin kuninkaat oli käynyt Suomessa muutenkin ja perinne oli, että kuningas teki niin kuin ympäri valtakuntaa tämmöisen Eriksgatanin tämmöisen kuninkaan matkan. Mutta niin kuin tänä aikana Kustaa osoitti ihan selkeitä kiinnostusta Suomeen. Ja lisäksi Kustaan sodan ajan Kustaa III oli täällä Suomessa. Kustaan sota on tietenkin mainittava, koska sehän käytiin täällä Suomen alueella. Tampereen ja Kuopion kaupungit perustettiin hänen aikanaan. Läänijakoa uudistettiin tuolloin, eli tämmöinen hallinnollinen uudistus, tai hallinnollisia uudistuksia tapahtui. Ja esimerkiksi silloin, kun Suomi siirtyi Venäjän valtaan, niin silloinen valtiosääntö ja perustuslaki tai lait niin oli Gustav III aikaan säädettyjä noin niin kuin pääasiassa. Ja kuvassa on tietysti Gustav III, ja tämä on sieltä finna.fi:stä Museoviraston historian kuvakokoelmista, ja inventaarionumero löytyy tuosta. Lähteenä käytetty Wikipediaa. Suomenkielistä, englanninkielistä, ruotsinkielistä artikkelia. Adolf Fredrikistä vähän piti katsoa ja Ruotsin vallan aika Suomessa artikkelia. Mutta kiitoksia.